juttu. No kyllä mulle kelpaa. Tai olis kello. Niin. 120 ulos. Nyt 50 pidettiin perään. Se olisi ihan jees. Vähän hyvä. Tuplapotti antoi toisen kerran 30 peräkkäin. Meillä on enää 2 tekee siitä. Joo. Tai 3 tekee. Joo. Miksi harmi kun mä en kuvannut sitä. Anna tupla. Se on kruunu. Laava. Kruunaa. Uudestaan laava. 24. Oliko? Sitten kuitenkin antaa taas 30. Noniin. Ei tää kyllä enää. Ei se nyt taida 60 jälkeen enää. No. Noniin. Kruuna. Piskele. Ois mennyt